Se on Vespa tässä, morjes. Tänään vähän erilainen video, tästä tulee tämmönen pieni videosarja. Mä ajattelin, että käydään tämmöistä kirjaa läpi kuin Ami tähtien lapsi. Tää on Suomessa harvinaisuus, näitä on varmaan tehty yksi pieni painos ja näitä ei oikein löydy mistään. Ja mä jätin tätä jonkun aikaa, mulla oli kerran tämmönen yksi kirja ja sain yhdeltä kaverilta sen. Ja se oli semmoinen kirja, että se laitetaan kiertoon, eli mä olin lukenut sen, sitten mä laitoin sen eteenpäin ja sanon, että laita sitten eteenpäin, kun oot lukenut. Eli kun tää on niin harvinainen kirja. Mutta mä satuin nyt löytää muutamia viikkoja sitten tämän torista, tai muutamia päiviä sitten, kuitenkin jonkun aikaa sitten. Löysin torista tämän, Suomessa oli yksi kappale myytävänä, siis tämmöinen suomalainen painos. Enkuks varmaan löytyy kans, mutta tämä painos on vuodelta 1995, näitä ei varmaan tehty Suomessa enempää. Mutta silloin kun tämä oli vuonna 1995 tehty, Suomeen tullut tämä painos, silloin oli Argentiinassa tehty jo 76 painosta, eli tämä on tosi suosittu kirja Argentiinassa. Ja siellä oli varmaan yli 100 jo tehty painoksia, ehkä pari sataakin, en tiedä, mutta vuonna 1995 tilanne oli 76 kappaletta. Tämä on kertomus yhdestä pojasta, joka kohtaa sitten toisen oudon pojan, joka osoittautuu avaruustyypiksi. Ja tämä on kirjoitettu siihen malliin, että tämä perustuisi tositapahtumiin. Mutta on kohdistettu lapsille tämä kirja, mutta tämä sopii myös aikuisille. Tai tämä on tämmöinen koko perheen kirja samalla. Se, että uskooko ton tarinan todenperäisyyteen vai ei, niin sille ei ole väliä, koska tämän voi ottaa tarinana. Ja tässä on paljon hyvää filosofiaa ja kertaa vähän holistisesta yhteiskunnasta ja muuta. Sopii just siihen playerilaisten juttuun. Tässä oli nyt tämä perus esittely tästä ja mä ajattelin, että luetaan eka osa tässä ja sitten aina noin kerran viikossa tai jotain, muutaman päivän välein tai jotain, niin tulee sitten aina seuraava osa. Tässä on aika lyhyitä nämä luvut, tässä on tällä 14 lukua. Ja taas on ne kirjat tää lukee jossain 2-4, varmaan 4 tunnissa apaat lukee tämän heittämällä läpi, helppo lukunen. Mä luen tämän takakannen nyt teille aluksi. Eli Ami tähtien lapsi. Kirjoittaja on Enrique Barrios. 10-vuotias Pete on leikkimässä meren rannalla, kun hän huomaa lentokoneen kaltaisen esineen syöksyä mereen. Hetken kuluttua hänen luokseen saapuu vieras poika, Ami. Pian Pete huomaa olevansa keskellä outoja tapahtumia. Isoäiti on nukutettu, poliisit hypnotisoitu ja hän itse pystyy lentämään pelkällä ajatuksen voimalla. Ami ja Pete käyvät katsomassa maapalloa jopa avaruudesta. Ami, tähtien lapsi, on kuin avaruusajan pikkuprinssi, ihastuttava ja monikerroksinen tarina maanpojan ja avaruuspojan kasvavasta ystävyydestä. Poikien väliset keskustelut sisältävät tarkkanäköisiä huomioita ihmiskunnan suurista kysymyksistä ja tulevaisuudesta. Tässä valottavassa kirjassa on sadun tuntoa, sillä se kiehtoo niin lapsen kuin aikuisenkin mieltä. Alkuperäisestä teoksesta on otettu Argentiinassa on 76 painosta. Saatteeksi. Kirjan kirjoittaminen ei ole helppo tehtävä 10-vuotiaalle. Sen ikäisenä ei yleensä ole kovin kiinnostunut kirjallisuudesta. Mille en ainakaan ollut, mutta halusin yrittää, koska ystäväni Ami lupasi palata luoksenne, jos kirjoittaisin kirjan yhteisistä kokemuksistamme. Hän varoitti, että vain harvat aikuiset tulisivat ymmärtämään kirjaani, sillä he uskovat mieluummin kauhuun kuin ihmeeseen. Hän ehdotti, että kertoisin kaiken satuna, niin välttyisimme ongelmilta. Teen kuten hän neuvoi. Tämä satu on omistettu lapsille, siis meille kaikille. Okei, luetaan eka luku. Eli kirja alkaa. Ensimmäinen kohtaaminen. Kaikki alkoi myöhään eräänä kesäisenä päivänä pienessä merenrantakaupungissa, missä vietämme lomaa isoäitini kanssa melkein joka vuosi. Sinä kesänä asuimme pienessä puutalossa, jonka takana kasvoi paljon kuusia ja mäntyjä. Edessä oli puutarha täynnä kukkia. Talo oli lähellä merta rantaan johtavan tien varrella. Ihmisiä oli vähän, sillä lomakausi oli lopuillaan. Isoäitini mielestä oli mukavinta lomailla aivan kesän viimeisinä viikkoina, koska silloin se on edullista ja yleensä silloin on myös rauhallista muiden lomailijoiden lähdettyä. Seisoin hämärässä korkealla kalliolla aivan rannan tuntumassa ja katselin merelle. Olin yksin. Eli tämä poika on nyt yksin, on merellä ja on siinä kalliolla. Yhtäkkiä näin punaisen valon taivaalla aivan yläpuolellani. Ensin luulin sitä ilotulitusraketiksi,
Ensin luulin sitä ilotulitusraketiksi, kun se hitaasti laskeutuu välkehtien eri väreissä. Valosuihkun lähestyessä huomasin, ettei se ollutkaan ilotulitusraketti, sillä se kasvoi yhä suuremmaksi, kunnes se aivan hiljaa vajosi aaltoihin noin 50 metrin päässä rannasta. Ajattelin lentokoneen syöksyneen mereen. Katselin näkyisikö taivaalla laskuvarjoa, mutta en nähnyt mitään. Mikään ei häirinyt rannan rauhaa ja hiljaisuutta. Olin peloissani ja lähdössä kertomaan asiasta isoäidille, mutta jäin kuitenkin katsomaan, mitä vielä tapahtuisi. Sitten laineelle ilmestyi jotakin valkoista kellumaan juuri siihen, mihin lentokone oli pudonnut. Tai ehkä se ei ollutkaan lentokone. Joku ui kohti kalliota. Lentäjä olikin siis selvinnyt onnettomuudesta. Odotin, että hän tulisi niin lähelle, että voisin auttaa häntä. Hän ei voinut olla kovin pahasti loukkaantunut, sillä hän ui hyvin reippaasti. Kun hän tuli lähemmäksi, huomasin, että hän olikin lapsi. Hän ui rantaan ja katsoi minua ystävällisesti, ennen kuin alkoi kiivetä ylös kalliota. Oletin, että hän oli iloinen selvittyään hengissä. Hän ei vaikuttanut hätääntyneeltä, ja se rauhoitti minua hiukan. Hän tuli muutaman metrin päähän minusta. Ravisteli veren hiuksistaan ja hymyili minulle. Olin helpottunut, sillä hän oli mukavan näköinen kaveri. Hän istahti maahan, huokasi ja nosti katsensa tähtiin. Hän oli suunnilleen minun ikäiseni, ehkä hiukan nuorempi ja hieman lyhyempi kuin minä. Ylä hänellä oli haalari, joka oli jo ehtinyt kuivua, ja jalassa urapohjaiset valkoiset saappaat. Hänen rintansa koristi kultainen merkki, jossa oli ympyrän keskellä siivekäs sydän. Myös hänen vyönsä oli kultaa. Siinä oli taskut kummallakin sivuilla ja keskellä iso kaunis solki. Seisoin vähän matkan päässä hänestä ja olimme hetken aivan hiljaa. Kun hän ei vieläkään sanonut mitään, minä kysyin, mitä oli tapahtunut. Pakkolasku, hän selitti. Heittomerkis. Hänen puheessaan oli outo korostus ja ajattelin, että hän oli varmaan ulkomaalainen. Hänellä oli suuret lempeät silmät. Mitä lentäjälle tapahtui, kysyin, sillä eihän niin pieni poika voinut olla lentäjä. Ei mitään, minä olin koneen lentäjä, hän vastasi. Oho, minä sanoin ihmessäni. Tässäpä vasta poika, minun ikäiseni ja lentokoneen kapteeni. Hänen vanhempansa olivat varmaan hirvittävän rikkaita. Oli jo melkein yö ja alkoi olla viileä. Hän huomasi, että minua vilutti ja kysyi, onko sinun kylmä? On. Eihän nyt ole kylmä, hän sanoi hymyillen, enkä minä oikeastaan enää palellutkaan. Ei olekaan. Hetken kuluttua kysyin, mitä hän aikoi tehdä. Täyttää tehtäväni, hän vastasi katsellen yhä tähtitaivaalle. Olipa hän tärkeä poika. Minä olin vain koululainen kesälomallaan, mutta hänellä oli tehtävä, ehkäpä salainen tehtävä. En uskaltanut kysyä häneltä. Eikö sinua harmita koneesi menetys? Eihän se hajonnut, hän vastasi, ja minä olin vain hämmästynyt. Eikö se tuhoutunutkaan syöksyessään maahan? Ei. Saatko sen ylös vedestä korjattavaksi? Kyllä sen saa ylös vedestä, hän katsoi minua ja kysyi. Mikä sinun nimesi on? Peter, minä vastasin, vaikka hän alkoikin hiukan hermostuttaa minua. Minua harmittaa, kun kysymyksiin ei vastata suoraan tai kun ne sivutetaan ikään kuin minua ei olisi. Rauhoitu, Peter. Kuinka vanha olet? 10, ainakin melkein, entä sinä? Hän naurahti pehmeästi. Minusta tuntui, että hän oli vain olevinaan, koska oli lentäjä, enkä minä ollut. En pitänyt siitä. Hän oli kuitenkin mukava ja ystävällinen, enkä oikein voinut olla hänelle vihainen. Olen vanhempi kuin uskotkaan, hän vastasi. Hän otti vyötään esineen, joka näytti pieneltä taskulaskimelta. Kun hän pani virran päälle, laitteeseen syttyi vieraannäköisiä hohtavia merkkejä. Hän suoritti joitakin laskutoimituksia ja nähtyään tuloksen hän sanoi minulle päätään pudistaen. Ei, et sinä kuitenkaan uskoisi. Oli jo yö ja kuu valaisi tienon kauniisti. Katsoin tarkkaan hänen kasvojaan. Hän oli korkeintaan 8-vuotias, mutta hän oli kuitenkin lentäjä. Ehkä hän sittenkin oli vanhempi, tai ehkä hän olikin kääpiö. Uskotko avaruusolentoihin, hän kysyi yllättäen minulta täysin. Kesti tovin ennen kuin sain vastatuksi. Hän katseli minua ja valoloisti hänen silmistään, ikään kuin tähdet olisivat heijastuneet niistä. Hän oli liian kaunis ollakseen normaali. Muistin, kuinka alus oli pudonnut mereen ja kuinka hän oli ilmestynyt pintaan. Muistin hänen laskimisaurot merkit, hänen puheensa auron korostuksen ja hänen pukunsa. Sitä paitsi hän oli nuori ollakseen lentokoneen lentäjä. Oletko sinä avaruusolento, kysyin.
Pelästytkö, jos sanon, että olen? Silloin tajusin, että hän todellakin oli ulkovarainen olento. Olin hiukan peloissani, hänen katseensa oli kuitenkin hyvin lempeä. Oletko paha, kysyin. Huvittuneena hän totesi, ehkä sinä oletkin pahempi kuin minä. Olin hetken sanaton. Minäkö paha? Miksi ihmeessä minä olisin paha? Koska olet maan asukas. Tuletko todellakin toiselta planeetalta? Etkä huomaa sitä, hän kysyi. Hän viittasi taivaalle ja sanoi, tämä maailmankaikkeus on täynnä elämää. Miljoonia ja taas miljoonia asuttuja planeettoja ja paljon hyviä olentoja. Hänen sanoilla oli outo vaikutus minuun. Kun hän puhui, saatoin nähdä ne miljoonat hyvien olentojen asuttamat maailmat. Pelkoni haihtui ja päätin uskoa, että hän tuli toisesta maailmasta. Hän vakuutti hyvin tahtoiselta ja harmittomalta. Miksi sanoit, että maan asukkaat ovat pahoja? Hän katsoi yhä taivaalle ja sanoi, miten kaunis taivas onkaan täällä maasta katsottuna. Tämä ilmakehä sädehtii. Värit. Hän ei vastannut kysymykseeni ja se ärsytti minua niin kuin sekin, että hän väitti minua pahaksi, sillä en ole paha, päinvastoin. Halusin isona tutkimusmatkailijaksi, joka vapaa-aikana ajaisi takaa rosvoja. Tuolla kaukana, Plejadeilla, siellä on ihmeellinen sivistynyt maailma. Emme me kaikki ole pahoja. Tuolla kaukana Plejadeilla siellä on ihmeellinen sivistynyt maailma, sitten tämä poika vastaa, emme me kaikki ole pahoja. Tai mä en tiedä, onko tämä nyt samanlaista, no kuitenkin. Katso tuota tähteä, tuollainen se oli miljoonia vuosia sitten, sitä ei enää ole olemassa. Niin joo, kuuletko, emme me kaikki ole pahoja, miksi väität, että kaikki maan asukkaat ovat pahoja? Enhän minä niin sanonutkaan, hän vastasi katsellen yhä tähtitaivasta. Hänen silmänsä loistivat ihmeen kauniina. Tämä on niin ihmeellistä, hän jatkoi. Sanoitpas, ääneni kohosi ja onnistuin keskeyttämään hänen unelmointinsa. Hän oli katsellut taivaalle haaveellisena, kuin serkku tyttöni katsellessaan suosikkilaulensa kuvaa. Hän katsoi minua vakavasti, mutta ei ärtyisesti. Tarkoitin, että maan asukkaat ovat yleensä vähemmän hyviä kuin avaruuden muiden maailman asukkaat. Väität siis, että olemme maailmankaikkeuden kurinta joukkoa? Hän nauroi ja pörrätti tukkaani. En minä niinkään sanonut. Minua harmitti yhä enemmän. Väistin hänen kättään. En siedä, että minua kohdellaan kuin typeristä, sillä en ole tyhmä. Olen luokkani parhaita oppilaita, sitä paitsi olen melkein 10. Miksi tulit tänne, jos tämä planeetta on niin kauhea? Oletko huomannut, kuinka puu heijastuu veden pintaan? Hän vaihtoi puheenaihetta eikä vieläkään kuunnellut minua. Tulitko puhumaan minulle kuun sillasta? Ehkäpä. Tajuatko, että kellumme avaruudessa? Silloin keksin selityksen hänen oudolle jutuilleen. Tämä lapsihan oli hullu, tietenkin. Hän piti itseään avaruusolentoina ja puhui sen vuoksi niin omituisia. Halusin lähteä kotiin. Typerä, että olin uskonut kaikki hänen hurjat juttunsa. Minua oli huijattu. Avaruusolento muka. Ja minä olin uskonut. Häpesin ja olin vihainen sekä itselleni että hänelle. Olisin halunnut motata häntä päin naamaa. Miksi? Onko naamani niin ruma? Jäykistyin kauhusta. Hän kykeni ilmeisesti lukemaan ajatukseni. Katsoin häntä. Hän hymyili, mutta minä en halunnut luovuttaa. Mielestäni oli järkevämpää pitää tapahtunutta vain sattumana. Sattuma ajatusteni ja hänen sanojensa välillä. En näyttänyt, kuinka hämmästynyt olin, mutta minulla oli saatava todiste. Ehkä se olikin totta. Ehkä seurassani olikin olento toisesta maailmasta, avaruuslento, joka todella kykeni lukemaan ajatuksia. Päätin tehdä hänelle kokeen. Mitä ajattelen juuri nyt, kysyin kuvitellen mielessäni syntymäpäiväkakun. Eivätkö saamasi todisteet riitä, hän kysyi. Mitkä todisteet? En halunnut antaa periksi. Hän suorasti jalkansa ja nojautui taaksepäin kyynärpäinensä varaan. Katsos, Peter, on olemassa toisenlaisia todellisuuden tasoja, maailmoja, joissa herkän mielen kanavat helposti johtavat toiseen herkkään mieleen. Millä tavoin herkät? Montako kynttilää kakussa on, hän kysyi hymyillen. Se oli kuin isku palleaan. Pyysin anteeksi, mutta hän ei ollut lainkaan loukkaantunut. Päätin, etten enää epäilisi häntä. Ai mitä teetä juon? Tuossa on kreikkalaista vuoriteetä ja vähän kaikkea muutakin hyvää. Sitruunamelissaa muun muassa. Mulla on muuten uusia teejuttuja myynnissä. Muun muassa tää rento yötee. Noin pitää kasvoja vieressä, että se kohdistaa. Tässä on tosiaan tämmönen, mikä auttaa unen saantiin auttaa.
Rauhoittava mukava maku. Tässä on kamomillaa, sitruunamelissaa, kreikkalaista vuoriteetä ja laventelia, oma sekoitus. Ja sitten tuota kreikkalaista vuoriteetä saa erikseenkin, jos haluaa. Tuolla mun Etsy-kaupassa on myynnissä vähän kaikkea aika paljon. On laittanut sinne uutta settiä myyntiin. Täältä tosiaan löytyy sklkauppa.etsy.com, videoalan linkki. Täällä on uusimpana tämä rentoyö ja sitten on tämmöinen galaksin kosketussetti, missä on kolme eri teetä, jos kiinnostaa. No erikseen alkaen 7,99 senttiä on tuo kreikkalainen vuorite, jos haluaa pelkästään sen. Mutta jos haluaa kolmen setin, nämä kolme, niin on nyt tarjous -25%. Ja sitten tässä on tässä tulee mukana yksi tarra, mä en näytä nyt sitä tällä videolla, mutta se on semmoinen poliittinen hauska läppä. Poliittinen tarra, voitte katsoa tällä kuvista. Menen sen ohi tuossa, mutta täällä on sitten kerrottu vähän, miten nämä vaikuttaa ja muuta. FDA ja Evira ei ole hyväksynyt näitä väitteitä, mutta näistä löytyy tieteellisiä tutkimuksia. Eli on erilaisia sitten vaikutuksia noilla. Ja tämä YT maksaa 10,55 €. Mutta jos tilaa kaksi, niin saa tosiaan sen tarran ja sitten 11% alennus vielä siihen. Eli tuommoiset tarjoukset on tuolla, jos kiinnostaa T-jutut ja täällä on todella mielenkiintoisia makuisia T-juttuja, mitä mistään muualta ei saa, että semmoisia sekoituksia on tehnyt. Ja on kehuttu paljon ja on tullut aika hyvin myyntejäkin. No, tämä on nyt jollain 6 ihmisellä tällä hetkellä siellä ostoskorissa, mutta ei ole vielä maksanut niitä. Eli sehän menee sitten vasta, kun se maksaa. Eli vielä on teillä mahdollisuus sitten snatchata noita. Niitä on muutamia noitakin vielä jäljellä. Eli jos ottaa vaikka tuon kolmen setin, niin niitä on nyt tällä hetkellä 7 kappaletta. Mutta mä tilaan sitten niitä aina kun niitä menee, niin mä tilaan niitä muutenkin tonne. Että älkää huolehtiko. Eli jos teet kiinnostaa, niin siinä on muuten hyvä harrastus aloittaa teidän harrastus. Vaikka olisi kahvi-ihmisiä, niin tuolla on tuo Yerba Mate Rooibos Toffee, se sisältää vähän kofeiinia. Kaikki muut on kofeiinittomia. Tuo Yerba Mate Rooibos Toffee, tuommoinen ihana makuinen tee, niin siinä on tosi sellainen miellyttävä makea, ihana maku. Ja sopii ehkä vähän kahviystävillekin, mutta siinä on aika vähän sitä kofeiinia, ettei sitä kahvia voi verrata. Että aika monta kuppia pitäisi vetää, että saisi samanlaiset pärinät kuin yhdestä kupista kahvia. Mutta siinä on kuitenkin kofeiini, että ottakaa se tiedoksi. Ja siinä se on vähän lempeämpi se vaikutus tosiaan sitten siinä kuin kahvissa, mikä pärisee ehkä vähän enemmän. Mutta joo, tolleen. Ja tuolla on tosiaan eri makuisia juttuja. Käykää siellä tsekkaamassa sitten tarkemmin, jos kiinnostaa noin tämmöinen pieni mainos tähän. Ja se jatkuu seuraavassa luvussa. Luku 2, Pete lentää. Tilatkaa kanava, jos kiinnostaa jatkoa.